No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla ja jälleen kerran ollaan Game of Thrones käynnistetty ja se tarkoittaa sitä, että uusi episodi on tullut. Ja mikä nyt tietysti ihan mielenkiintoista on se, että sitten viime kerran niin televisiosarjakin on vihdoin jatkunut 5 tuotantokauden jaksoin. Ja vähän on ollut ehkä heikompaa mitä muutamalla parilla edellisellä kaudella. Tai ainakin kovin hitaasti käynnistynyt. Nyt itse asiassa pari viimeistä jaksoa on ollut jo ihan hyvä. Tai ollut ihan hyvää suomea puhun. Jes, tästä on hyvä aloittaa. Niin ja ihan hyviä ollut pari viime jaksoa. Mutta niin, nyt mä unohdin mitä mun piti sanoa, kun mä puhuin Hono Suomi. Mitäkään mun piti sanoa? No en tiedä. Mut joka tapauksessa neloskaus, mitä mä nyt sekoilen? 4. episode on tullut. Ja 3 episodia takana. Ja ainakin IGN, menisin lausua niin kuin sekä suomalaiset että englantilaiset samalla. IGN oli ainakin arvostelussaan sanonut, että tämän kauden paras episode olisi tämä 4, mutta se jotenkin tuntuu, että aina kun Telltalein uusi episode tulee, niin sitten en mä tiedä. Mutta tosiaan tässä on 6 episodia, joten tämä ei ole toiseksi viimeinen episode niin kuin se niin monessa muussa Telltalein pelissä olisi. Saisikaan mä et vielä äkkiä mieleeni, mitä mun piti siihen TV-sarjaan liittyen sanoa. No, anyway. Se siellä menee ja hyvää vauhtia itse asiassa. Niin, se on jo 7. jakso tainnut mennä viimeisiksi, joten se on todella hyvässä vauhdissa ollut tässä välissä. Mutta ei siinä, lähdetään saman tien katselemaan. On sen verran jäistä näköinen meno. Mä oon tässä vähän aikaa tosta herännyt. Kello on 3 kohta. Mutta ei siitä se enempää. Niin lähdetään saman tien pelailemaan. Katsotaan mitä episode 4 tuo meille tullessaan. Ja varmasti taas bukailevaa alkuintro skene previously pätkää, mutta mä oon siihen jo tottunut, mä koitan pitää turpani kiinni ja en mä tiedä. Lähdetään kattoo mitä 4. episode meille tarjoaa. Tervetuloa mukaan Pelataan Game of Thrones! Episode 4, jonka nimeä mä en edes tiedä, mutta ei se mitään. Ota se. Begin! Begin! Ei. Nyt tapahtuu asioita. How do I shoot web? Okei, nyt se vissi alkaa. En tiedä mitä tein aluksi väärin, mutta ei se mitään. Päästä aloittaa. Se on jees. Hienoa työtä. Se olisikin ollut hienoa, kun mä olisin painanut vahingossa OK siinä ja joutunut pelaamaan uudestaan sen edellisen episodin. Se olisi ollut ihan sellainen mukava juttu. Mukava juttu tähän heti alkuun. Siis totta kai mähän olisin videoinut sen sitten. Vedetään 3. episode uudestaan. Tuleeko tässä nyt niinku tunnari alkuun vai previously? Mä en ikinä muista sitä. Tai sitten ei tuu mitään. Kyllä nämä rattaat kovasti pyörii ainakin, ettei tämä vissiin jäätynyt. Mutta mulla tosiaan on vähän aina probleemia tämän alkuintrosysteemien kanssa. On Telltale peli ollut mikä tahansa, mitä on nauhoitellut. Previously on Game of Thrones. Kyllä, hyvät Tyrese. My father is planning to make a move against your family. He knows all your weaknesses, all your plans, because you have a traitor in your council. He's been sending a great deal of gold to someone in King's Landing. We were told we'd be speaking to Lord Tyrion alone. That's enough, Andros. North Grove? That's just some shit story for little kids. I've heard stories. Old tales of a secret forest within a forest. Your lord knew what he was talking about. I'm part of the free folk. People round here called wildlings. My true name is Sarah Flowers. You're a bastard? I hope I didn't make a mistake in trusting you. And if it isn't Elena Glenmore, you're not still marrying into this wretched family. I'm sorry.
I'm going to tell Father the betrothal is off. It's a long journey to Marine on foot. Marine? Shit. What? Unfinished business there. I don't want to talk about it. If you presume... Okei. Siinä vissiin niinkö... Jäi vähän lause kesken. Mitä tää tapahtuu? to speak of my dragons, you best choose your words carefully. No niin, nyt alkoi tää lakiminen. Ai niin mun piti olla hiljaa tästä asiasta. Are you gonna be a good little forester? Learn your lesson and stay down? You can be Lord, Roderick, so long as we all know who holds the reins here. The foresters need to keep their end of the bargain. Take the boy as your ward. Kill him if they give you any trouble. I never did tell you about your father, did I? We bled him at first, like a pig. Niin, siinä nähtiin mitä viimeksi tapahtui. Sitten varmasti tunnaria. Tai sitten ei. Tämä selvä. Päätökset vissiin taisi olla ihan oikein. Tän kohan mä vaan mietin sitten, tapettiinko me sen mukaan, mutta siinä ei tainnut olla vaihtoehtoa silloin. Mä yritin vaan disarmata sen ja lopettaa se tappelu, mutta se vissiin muistaakseni oli pakko tappaa. I knew you were a killer the day you arrived. Seems Brit found out too. Now they all see it. What sort of brother you really are. It wasn't my fault. He attacked me and we fought and... So you struck him down and left him to die. You told me what you did to get here. We both know you had blood on your hands. But now, you've killed one of your brothers. You'll lose your head for this, Tuttle. You'll be disgraced, dishonored, and burned till there's nothing left of you. I swear by all the gods, old and new, this was an accident. I didn't mean for him to die. Didn't mean it. Murder's in your blood. There's only one thing to be done with you now. Hey, Frostfinger. I saw what Garrett did to Brit last night. I was there. My relief was late, so I stayed behind. I saw everything. Yeah, he was there. Then go on. What did you see, boy? Garrett's telling the truth. Brit attacked him, just like he said. Nee. Garrett had no choice but to fight back. There isn't a man at the wall wouldn't sell his own mother for the right price. You two are up to something. Some deal you worked out. Or he's defending you for some reason I can't fathom. That's impossible. Finn can't stand me. Because you're a fucking squire who thinks you're better than everyone. Enough! Garrett killed a man of the watch. There's a price to be paid for that. Let's go. Yeah. I knew it was a mistake to make you a ranger. Frostfinger. What's to be done with him? We're heading to Crusted. You'll have to find someone else for your expedition. Your man here still has a lot to answer for. Now out of the way, Snow. Give us a moment. Then kiss him quick and be done with it. Garrett. You told me there wouldn't be any trouble with Brit. What happened? I thought you were smarter than that, Garrett.
I thought you were going to be by my side at Craster's. John, I swear I honored my vows. Britt wanted to fight and I wouldn't give him one. I tried to stop it, honest. I believe you. Is there nothing to be done? Aside from removing Tuttle's head from his shoulders? No. But you're about to go off and execute a nest full of traitors at Craster's. How is this any different? Godspeed with you, Garrett. Aha. Down a man, so keep your eyes open. Now let's move. Kiitti vaan Jon Snow. Go begging to your gods all you want, boy. It's the axe. Todii. Sinne sitten. No niin, nyt päästään. Hyvin toimii taas. Miksi pakko valittaa, sakeli. Hienosti taas toimii tämä alkumusiikkipätkä. En tiedä mikä siinä on. Johtuisiko se kenties mun nauhotusohjelmasta. Sons of Winter on episoden nimi. No niin, nyt tiedän senkin. Yes, hyvä minä. Hyvä minä. Totta. Do you know how many men have stood before me with false tales of my dragons? Desperate men, hoping for wealth, protection. Liars, every one of them. And I expect you are no different. You don't want to see what I do to liars. I wouldn't lie to you. You have my word. Your word means nothing. Not when it is so easily bought. Shit. Hello. I thought you'd seen a dragon before. Your reaction says otherwise. Visceron. He's much smaller than the other one. Would you like to touch him? Go ahead. Unless you are afraid. Can't touch this. A man who has really faced a dragon before may have reason to be afraid. Go on. Not a good idea. I'm inclined to agree with her on this one. He won't bite. I think I'd rather not. You're smarter than you seem. I don't think he likes me. Then you were wise to keep your distance. You claim you saw Drogon. Give me a reason to believe you. I told you I've heard this story before. I'm going to You're asking for proof. Will that be a problem? My friend has the burns to prove it. It's likely to leave a scar. Your dragon did this. Well, he wouldn't. You must have tried to fight him. What have you done to him? If you've hurt him... He attacked us. Drogon wouldn't strike without reason. You must have scared him. He is not some kind of thoughtless beast. He's only a child. Oh, a child who can breathe fire on whoever he likes. The men who were following us, the Lost Legion, they drew their swords and tried to fight him. And Drogon defended himself.
So we somehow deserve to be burnt alive because your little baby was scared? Your tongue is dangerously sharp, sellsword. Why did you come here? You offer me nothing but lies. To what end? You want gold? A title? My undying gratitude? What do you want from me, Asher Forrester? With your permission, I want to hire a contingent of the Second Sons. I need them to help me fight for my family back in Westeros. The Second Sons? Has your reason failed you? Please, if I also came here looking for an army. But what I found were the cries of children and people suffering in chains while their masters profited from their misery. My sellswords will help me free the slaves of Meereen. That is their mission. Your need is not greater than theirs. These are people who have suffered for years without end. I would only need a few men. Those who follow Croft could come with me, the rest are yours. They are all mine. There must be something I can do to convince you. As we speak, my men prepare to enter Meereen. What they are about to do is much bigger than you or I. Bigger than one family back in Westeros. So, unless you think you can storm Meereen and free all the slaves yourself? You have nothing more to offer me, Croft. You may leave. That's it. Your Grace. See them out. Beskar knows the city better than anyone, Your Grace. What the hell, Asher? Is this true? Yes. I lived in Meereen for a time. On the eastern side of the city. Fucking bastard. So you wish to accompany them? You'd help the Second Sons? Guide them into Meereen? I can't, Asher. This could be our only chance. Is that what you're saying? You're really considering this? We'll help you free the city. If you'll just consider what I've asked. We can talk about that after the slaves have been released from their chains. I believe that's more than fair. You two will join Croft and his men. Get them into the city, help them liberate Meereen, and I will see that you are rewarded. But your uncle stays here. If I find you've lied or put my men in danger... I understand. Good. Croft will get you settled in. It's going to be a long night. Told you I didn't want to go back to Meereen. What the hell was that? No joo, mä vähän arvasin kyllä, että se ei välttämättä ehkä tykkää. What's the problem with you and Meereen anyway? Doesn't matter now, does it? Beskar. Get your armor patched up in here. Extra bedrolls if you need them. Mä haluaisin itse asiassa tauon, että pääsis puhumaan asioista. Koska se nyt on vähän niin ja näin, jos rupeat tässä höpöttelemään, kun pitäisi keskittyä kumminkin tähän dialogiin ja valintoihin. Long time since we had a piss bucket. Ja I spent 2 years trying to get where I am now. Don't fuck this up for me, Asher. Nail! We got 2 more. Täytyy sanoa, että se on ehkä pikkainen ongelma tässä Telltale-konseptissa nykyään. Jäi 2 saavutusta avattu. Hyvä minä. Mut saisiko nyt niinku oikeesti rauhallisen hetken, koska tää tässä niinku lataustauollakin, kun ei tietäis... Niin. Vähän turhan niinkun... Aha, mennäänkö tää taas kustaa tässä niinku kesken pelinkin tää? No näyttäähän tää kusevaa. Hienoa peli. It's not your leg that's the problem, Roderick. You've got to be practical.
Siis nyt niinku pukaa äänet ihan totaalisesti. Helvetin hienoa, kiitos Telltale. Wow! Mitä täällä nyt oikeesti tapahtuu? You need to try something different. You can't handle a sword like you used to. So find another advantage. Surprise your opponent. Do something unexpected. Like what? I'll show you. Come at me. Aha. Bring your opponent down to your level. When I attack you, drop down, avoid my blade, and swing at the back of my knees. Wait for me to attack. Joo, op. Tää on tosi niinku hyvä pelata, kun tässä on... Hyvin toimii, kyllä kiitos. Joo. Tää? Mun mielestä mä painoin kyllä. Ja. Nyt painoin ainakin. Now that's how you do it. I think you let me. Oh. My lord, sorry to interrupt. Elena? She insisted on seeing you immediately. Lady Elena, I'm sorry to hear we won't be sisters. Talia. Roderick. Can I speak with you? Privately. Eiköhän toi onnistu. You remember my little brother? Quiver. Good gods, you've grown. You could just call me Arthur now. I hope you don't mind us coming unannounced. But something's happened. I didn't know what else to do. Maybe this was a bad idea. I've missed you, Elena. I've missed you too. Truth be told, you're the only one I can turn to. Lord Whitehill paid my father a visit at Rillwater Crossing. He told my father Griff had subdued you, and that my sister would make a fine reward. As if I'm some token to be handed around. You mean? He demanded I marry his son, Griff. What? Lord threatened my family. Told my father if he refused, we'd be slaughtered along with you. Father acted the damn coward. He agreed, Roderick. I am to marry Griff Whitehill. That arrogant, pig-eyed prick! You can't marry into House Whitehill. We'll end up on opposite sides of a war. Do you think I want to marry that disgusting pig? But my father won't listen. I'm not gonna be the bone they throw that howling dog. I'm not gonna be some prize for him to rip open. We have to get rid of him. I can't think of any other way. My father won't see reason. Lord Whitehill's made up his mind. And so have I. Talk like it's as simple as walking up to him and putting a knife in his heart. He's protected by a garrison of his own soldiers. We have a way around that. Mikä toi oli? Ei kukaan vihellä tekemällä, pitämällä näin. Silloin huudetaan. Mikä toi nyt oli olevina? What are your men? Ei kai siinä. I command Father's elite guard. These men are trained archers, swordsmen, experts in both ranged and close combat. They're yours, if you'll help us take down Griff. The whole guard? 20 men. My father still thinks they're aboard a ship bound for the Reach. What do you have to lose, Roderick? Griff has been a nightmare. Joo, kyllä myös musta näkee, että nyt on aika kyllä, mutta... To keep him around. This could help both of us. Whitehill still have my little brother. If I hurt Griff, there's no telling what they'll do to Ryan. I understand your worry, Roderick. I don't want Ryan hurt any more than you do. I know this might sound mad, but it's the only way. Get rid of Griff, and you'll be free to use the guard however you like. You can finally take control of your house again. Please, promise me you'll do this.
I love you, Roderick. I don't want Griff. I don't want any of Kyllä this. nyt on aika, nyt on aika. I would be happy to. Thank you, Roderick. Pistää vähän Griff won't hanttiin. even see it coming. My men are yours to command. Thank you, Grip. Arthur. Could you give us a moment? Tarpeeksi ollaan otettu turpaa kyllä, et nyt vois vähän niinku taistella takaisin. You don't know how much this means to me. I'm sorry I couldn't marry you before. Maybe when this is all over, we could Kyllä seek in the grove again. Pretend we're still children. Forget all that's happened these last few years. I love you, Helena. I love you too. No niin, kyllä kato. Kyllä vähän pikku pusukele. Siis tämähän oli tää oikee. Elena won't forget that. Never forget. Kiss in the woods. Niin siis tämähän oli tää oikeesti tää mun syy, minkä takia mä suostuin tähän. Nainen pyytää nätisti, niin kyllähän siinä suostui vähän sellaisiin tyhmempiinkin suunnitelmiin. Joo. Et saisko nyt oikeesti sellaista pientä paussia? Kauas tässä on jo niinku mennyt. No tässä on puoli tuntia vedetty jo niinku ilman mitään. No, parikymmentä minuuttia ehkä. Alkuhöpinät otetaan mukaan kumminkin. No niin, päästään taas King's Landingiin. Ja äänet pukaa hienosti ja koko peli pukaa hienosti. Kiitos tästä. Siis nää äänet pukaa tuolla taustalla niinku koko ajan. Ihan käsit, siis ei tää näin pahasti oo kussu kyllä aikaisemmin. Tommen's not ready. He's too soft. Maybe that was the imp's plan. I wonder if Marjorie Tyrell will be there today. You mean Queen Marjorie? She was. Ärsyttää todella suuresti. Not to mention Cersei and Jaime. The Lannisters have spies everywhere. What is it, Tom? Remember that warning you'd heard from Roderick? About Whitehill's contact. Did you find anything? Only whispers. But your brother's right. Lord Whitehill. Lord Whitehill is sending a great deal of gold to someone here in King's Landing. He's definitely up to something. Something big. But I don't know what. I bet it's one of those ironwood merchants. Lord Morgren and Lord Andros. It's hard to say. Lord Whitehill is surprisingly secretive. They'll both be at the feast after Tommen's coronation today. Maybe you can learn something. I can't go. She's not exactly happy with me right now. I've been uninvited. Couldn't Sarah help? Ask her to get you in. She'd do it, right? Don't handmaidens look out for each other? Oh, I'll figure it out, Tom. Well, whatever you decide, do it soon. It's nearly time. Just be careful, Lady Mira. King's Landing seems to have it in for you. Joo, vaikka pikkasen vähän niinku edelleen epäilyttävät on pojat motiivit, että niinku minkä takia se nyt on ihan noin avulias. Onko se nyt ihan pelkkää hyvää hyvyyttään? En tiedä. Katsellaan. Mutta täytyy sanoa, että on kyllä tosi kiva, että tässä on näitä TV-sarjan ääninäyttelijöitä mukana, koska se tuo se oman mukavan lisätä. Ja ennen kaikkea tietysti sen lisäksi, että ne on loistavia, koska ne on oikeita ammattinäyttelijöitä, niin ainakin tähän mennessä niin sujunut tosi hyvin. Tai vakuuttavasti tuo pelkkä ääninäyttelykin. Olen kyllä tykännyt heidän suorituksestaan.
locked him up in the old storeroom until morning. Ja tietyllä tavalla siis silleen, että ei ole niinku missään vaiheessa vielä ainakaan varastanut niinku pääosaa, että tää on kumminkin niinku ihan pelitarina tai näiden pelin hahmojen tarina, mutta nämä on kumminkin tavallaan tuomassa sitä sieltä, että niinku tää on osa sitä Game of Thrones universumia. Niin se on mun mielestä erittäin hyvä veto Telltaleilta. Siis nytkö me saatiin... Ja peli taas bukaa. Jei! Nyt me saatiin. Kyllä. Eihän siinä menne kun se puoli tuntia aika lailla. Pikkasen vajaa. Joo, ootas. Puretaan sitten tähän ajatuksiin. Eli tosiaan en tiedä oliko tässä alussa, kun tuli tää, mikäs tän jäpäleissä, oliko se Finn. Niin se tuli tossa puhumaan, että olisiko siinä tavallaan joku sellainen, että miten sä oot aikaisemmin kohdellut sitä aikaisemmissa episodeissa, niin olisiko se vaikuttanut siihen, että mitä se sanoo tossa. Mutta toisaalta taas lopputulema oli ihan sama. Me ollaan täällä törmässä. Mitäköhän vielä? No mä puhuin tosta joo, tosta noista TV-sarjaa näyttelystä. Ja sit täytyykö tosiaan sanoa, että mä en... Jotenkin nyt kun on pelannut Dreamfall Chaptersia ja nyt on vielä uutena tulokkaina tullut toi Life is Strange. Itse asiassa olikohan se itse asiassa vielä tullut silloin, kun edelleen episode oli tullut. Oli se varmaan silloin tullut. Ja täytyy sanoa, että tästä on puhunut monen muunkin kanssa, että pikkuhiljaa ehkä rupee tää Telltalein konsepti vähän tökkimään. Että tää on... Tavallaan Dreamfall Chapters ja Life is Strange osoittaa sen, että pystytään tekemään tällaisia valintoihin pohjautuvia hyviä tarinoita, mutta heittämään sekaan sitä niin kuin seikkailupeli-elementtiä, tutkimista, pusleja, näin päin pois, jotka on suoraan sanottua näissä Telltalein viimeisimmissä tekeleissä aika kokonaan viety pois. Ja nämä on muuttunut oikeastaan pelkästään tällaiseksi dialogivalintapeliksi, tai interaktiiviseksi tarinaksi, jo melkein voisi sanoa enemmän. Ja se oli ihan mukava aluksi joo, mutta nyt kun näitä on ruvennut näitä pelejä tulemaan ja näitä tulee koko ajan, niin ehkä pikkuhiljaa kyllä niin kuin alkaisi kaipaamaan jonkunlaista muutosta. Joko siihen takaisin, mikä oli mun mielestä The Walking Deadin ykköskaudella oli mun mielestä erittäin hyvin tehty, tai ainakin paremmin tehty. Että siinä oli enemmän tällaista niin kuin itse tutkimista ja pusleilua ja näin päin pois. Tai sitten oikeasti kehitetään jotain vähän uutta. Mutta musta tuntuu, että koska näitä on hyvä buumi menossa, niin vähän pelottaa, että niille ei ole tavallaan tarvetta. Ja vähän sellainen vaikutelma onkin nyt, kun koko ajan uusia projekteja vaan julkistetaan Telltaleilta, että ne vaan painaa, kun höyryy juna eteenpäin, kun hommat niin kun pelittää tietyllä tavalla. Mutta näin itse pelaajana niin rupeaa pikkuhiljaa vähän kyllä ehkä, en mä tiedä. Ei ehkä ihan niin nappaa, kun on tietyllä tavalla vähän niin kuin parempia kilpailijoita jo tullut ilmoille. Ja täytyy sanoa, että tässä kyllä niin mä itse asiassa Tales from the Borderlands tai se ei taida mun mielestä näin paljon olla ongelmia. Et jostain syystä tässä Game of Thronesissa mulla on niin joka episodissa ongelmia ja nyt tuntuu, että ne on vaan niin pahentuu koko ajan. Että tää on vähän tuskaa kyllä itelle suoraan sanottuna ja syö aika pahasti fiilistä tästä pelaamista. Toivottavasti se nyt ei ihan super pahasti näy. Mä nyt koitan kuitenkin keskittyä olennaiseen, mutta kyllä se nyt vähän kumminkin syö motia niin sanotusti. Mutta tää tämmöstä kutkitaan niitä paikkoja. Kutkitaan paikkoja. Probably covered with fleas. Joo, tääkin just tavallaan niin kun tutkit näitä asioita, niin sä saat 1 tai 2 lausetta, niin on sekin vähän jo sellaista niin kun... Just sand. No okei, jos sä tutkit tollaista hiekkasäkin, no en mä nyt tietysti, kyllähän se periaatteessa voisi keksiä jotain enemmänkin. Kaipa se on vaan ihan niinku hallusta kiinni tietyllä tavalla. Must be the latrine. I'm not sticking around to use it. Mutta vähän nyt rupee kyllä niinku Telltalein meno tökkimään tosiaan. Onions and crab apples. At least I won't starve to death. Nice. If I ever find a way out of here. Siis kuka niinku syö sipuleita pelkästään käytännössä? Olisi nyt vissiin jotain muuta. Mikä toi on? Rusty Trowel. That might be useful. Okay. Vissiin joku... Mä en tiedä mikä trouble on. Ei kuulosta tutulta sanalta.
Oh, I'm not getting out that way. Ei sitä tiedä. Kato, vähän laidutat eka parikymmentä vuotta tässä, niin eiköhän se siitä sitten.